Hyvää huomenta ja hauskaa vappua, Klaara Vappe. Nyt on tiistai 1.5.2012 ja kello on 12.01. Olemme täällä keskellä vappuhulinaa ja yleensä vappuna palvellaan Vakkusta ja Eerosta, mutta täällä Senaatintorilla palvellaan elävää Jumalaa ja tässä ollaan nyt sitten järjestäytymässä Jeesusmarssiin. Myös Gospel Riders ovat täällä mukana. Aika jännä. Hyvä vappu. Näin on marssi ohi ja olemme jälleen täällä Senaatintorilla ja täällä sitten juhlat jatkuvat. Ilmassa on suuren urheilujuhlan tuntua ja ilma on täynnä onnen odotusta. Olette jonkun seurakunnan pastori, evankelista tai muu hengellisen työn vastuunkantaja. Käsi ylös. Onko täällä sellaisia henkilöitä? On täällä sellaisia. Minulla on teille yksi erityinen pyyntö, koska te olette tällaista kallisarvoissa tehtävässä olevia henkilöitä. Me tarvitsisimme vielä muutaman henkilön, 5 henkilöä kolehdin keräyksenä. Te ketkä nostitte äsken kätenne ylös, niin tulkaa reippaasti tänne teistä katsottuna lavan oikealle puolelle. Siellä on valkopuseroinen mies, joka antaa teille
tällaisen kolehtiboksin, koska muutaman laulun jälkeen me tulemme keräämään kolehdin tässä torilla. Arvoisat, kunnioitettavat hengellisen työn vastuunkantajat, pastorit, evankelistat. Siellä on Mooses Antero Laukkanenkin torilla vilkuttaa, hän on tulossa selvästi tänne päin. Niin tulkaa keräämään tätä kolehtia. Meillä on jo jonkun verran henkilöitä, mutta muutama vielä mahtuu mukaan. Älkää ajatelko, että jos joku toinen tänään on juuri sinun vuorosi. Ja nyt eksit, olkaa hyvä. Jeesus vai hieno taivaaseen. Me tahdomme nähdä Jeesuksen, kun lippunsa nousee ylösmaan. Totuuden kaikki nähdä saa. Jeesus vai hieno taivaaseen. Me tahdomme nähdä Jeesuksen. Tahdomme nähdä Jeesuksen. Askel askeleelta käymme, maata haltuun otamme. Rukouksen aselamme, edessämme tahdomme nähdä Jeesuksen, lehtuunsa nousee ylösmaan. Totuuden kaikki nähdä saa, Jeesus on tie on taivaaseen. Me tahdomme nähdä Jeesuksen, nousee ylösmaan. Lippunsa nousee ylösmaan, totuuden kaikki nähdä saa. Jeesus vai tie on taivaaseen. Tahdomme nähdä Jeesuksen, kun lippunsa nousee ylösmaan. Niin totuuden kaikki nähdä saa. Jeesus vai tie on taivaaseen. Iloitamme saa. Herra kädelläsi, iloita mä saan. Se on rikas käsi antamaan. Siellä armahdusta meille tarjotaan, eikä kadotusta milloinkaan. Ja onneni on!
harrastaa, kuten aasiratsastusta. Ja aasejahan täällä riittää. Tässä on Vivamon aasi. Sitten tuolla pyydä tänne lavalle mukaan. Hän on evankelista. Kertoo sitten itse sen. Timo Tikalanna Tässä esitellään paloautoa. Sitten sanoin Kyllikille, että 2 viikon kuluttua siitä tilanteesta lähden Pepen kanssa Venäjän vankiloihin, semmoisille vaikeakulkuisten matkojen päässä oleviin vankiloihin. Saanko ottaa sinne? Ja niin otin tämän kassin mukaan, 10 paria villasukkia, ja myöhemmin muuten kuulin, että Kyllikki oli kutonut nämä villasukat siskonsa omistamista lampaista, kerihtynyt sieltä leikatusta villosta. Hän oli itse kerihtänyt niistä lannat ja kutonut nämä villasukat. Voi vitsi, on hengellistä. Mitä rakkautta teille, mitä hän on saanut köyhyytenä kokea. Sairauteen, tuberkuloosi. Me mentiin sinne vankilan pihalle, se oli eristetty siitä vankilasta. Sitten piha oli eristetty korkeilla aidoilla, se oli karu, kylmä, kostea paikka. Silloin oli semmoinen syksyinen kostea sää. Nyt Juha Tapio ei voinut laulaa kitaran säästyksellä, kun oli liian kostea ilma. Hän jätti kitaran pois, nousi semmoiselle pienelle portaille ja laulo siitä, löi jalalla rytmiä ja laulo siitä näille vanhempiensa kanssa. Ja tästä syystä tämän pojan isä otti erääseen pappiin yhteyttä ja sanoi, että voisitko mennä tapaamaan poikaani siihen ja siihen sairaalaan, koska hän ei suostu ottamaan minua vastaan. Sä istut seuraksi. Eteiseen. Hyvä ei oo tee. Olen taas vain saatiksi. Sä pyrit silmät selkeä. 50 senttiä euroa ja 2 euroa.